Runeberg ja triviaalikoulu. Kansallisrunoilijamme Runeberg syntyi Pietarsaaressa vuonna 1804. Isä oli merikapteeni, mutta perheellä oli vaikeaa. Ystävien tuen vuoksi Johan Ludvigin oli kuitenkin mahdollista aloittaa koulunkäynti triviaalikoulussa 11-vuotiaana. Triviaalikoulu oli tärkeä, koska se oikeutti jatko-opintoihin yliopistossa. Pohjanmaalle saatiin triviaalikoulu vuonna 1640 ja se sijoitettiin Uuteen Kaarlepyyhyn. Vuonna 1684 triviaalikoulu siirrettiin Vaasaan. Triviaalikoulu oli entisajan peruskoulu, jossa opiskeltiin niin kutsuttua triviaa, toisin sanoen kielioppia, retoriikkaa, logiikkaa, matematiikkaa ja kieliä. Kielillä tarkoitettiin lähinnä latinaa ja kreikkaa, mutta suomenkielisten oppilaiden tuli ensiksi oppia ruotsia, koska kaikki opetus tapahtui latinaksi tai ruotsiksi. Runebergin aikaan triviaalikoulussa opiskeltiin myös historiaa, botaniikkaa eli kasvitiedettä, saksaa sekä ranskaa. Oppilaita ei jaettu luokkiin iän mukaan, vaan taitojensa perusteella. Runeberg oli esimerkiksi jo oppinut lukemaan ja kirjoittamaan. Niinpä hän sai aloittaa toisella luokalla. Kirjoittamista opeteltiin piirtämällä kirjaimia hiekkaan. Myös ABC-kirjaa eli aapista käytettiin. Kukko yhdistetään usein aapiseen ja täällä näemme painokuvan, jossa näkyy aapiskukko. Ilmeisesti aapiset painettiin Vaasassa. Eri opettajat huolehtivat eri luokista, ja pisimmälle ehtineet oppilaat olivat rehtorin luokalla. Kaikki luokat olivat asettuneet samaan suureen luokkahuoneeseen, joka helposti saattoi tuntua ahtaalle ja tunkkaiselle. Kalusteet olivat selkänojattomia puupenkkejä. Triviaalikoulun lämmitys ja siivous tuli oppilaiden itsensä hoitaa. Koulupäivä alkoi 5 aamulla ja jatkui ilta 5. Välissä oli 2 tunnin mittaista taukoa. Keskiviikkoisin ja lauantaisin oli vapaata iltapäivisin. Sunnuntaina mentiin kirkkoon. Jälkeenpäin järjestettiin kuulustelua saarnan aiheesta. Oppilaiden joukossa opinahjo oli saanut nimityksen rotan kolo. Opetuksessa tärkeää oli ulkoa oppiminen ja kuri oli kovaa. Jos käyttäytyi huonosti, sai piiskaa. Piiskan joutui kaiken lisäksi itse valmistamaan. Kouluun joutui tuomaan risuja, joista letitettiin piiska. Kävelykeppiä koristi norsunluusta tehty pääkallonuppi. Kävelykeppi kuului Fredrik Julius Uudenvallille, joka toimi triviaalikoulun rehtorina ja latinan kielen rehtorina. Hänen kerrotaan käyttäneen keppiään oppilaisiin, jotka eivät käyttäytyneet kunnolla. Oppilailla oli kuukausi joululomaa ja kuukausi kesälomaa. Koulun vanhempia oppilaita kutsuttiin teineiksi. Lomien aikaan he kulkivat pihoilla ja keräsivät rahaa ylläpitoa ja opintojaan varten. Runebergin aikaan tapa oli tullut jo päätökseensä. Teinien kerjääminen kiellettiin kuningas Kustaa III lailla vuonna 1780. Triviaalikoulu oli tärkeä kaupungille. Ehkä siksikin, että sijainti oli niin keskeinen, torin, kirkon ja raatihuoneen välittömässä läheisyydessä. Koulun oppilaat kuuluivat katukuvaan. Oppilaiden kerrotaan joutuneen välillä kahakoihin kaupungin käsityöläisammatteja opiskelleiden kisälleen kanssa. Jopa Runebergin kerrotaan sekaantuneen kahakoihin. Näin on ilmennyt hänen kotiin perheelle lähettämistä kirjeistä. Välillä sattui niinkin, että pojat innostuivat juhlimaan, erityisesti saatuaan paketin kotoaan. Pienistä kahnauksista huolimatta Runeberg valmistui triviaalikoulusta hyvin arvosanoin. Latina oli hänen paras aineensa. Vuonna 1822 Runeberg jatkoi Turkuun opiskelemaan silloisen keisarilliseen akatemiaan. Noin puolet oppilaista lopettivat triviaalikoulun 2-vuotisen ensimmäisen luokan jälkeen, erityisesti maanviljelijäperheiden lapset. Vain he jatkoivat koulua, joilla oli tavoitteena päästä papin ammattiin tai opiskella jokin muu korkeakoulututkinto. Useimmat, jotka kävivät triviaalikoulun loppuun, olivat pappien lapsia. Oppilaiden vanhempien joukossa oli myös upseereja
virkamiehiä ja käsityöläisiä. Muita tunnettuja henkilöitä, jotka ovat käynnistäneet akateemisen uransa triviaalikoulusta, ovat esimerkiksi superkargööri Johan Petter Blad, johon voi tutustua lähemmin museon näyttelyissä, luonnontieteilijä ja tutkimusmatkailija Per Kalm ja Jakob Tengström, Suomen ensimmäinen arkkipiispa.